No niin, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin tässä salissa on nyt sitten vain käypähoitotyöpajan osallistujia. Ainakin jotakuinkin lähestulkoon hyvä. Eli mä oon Outi Kuikanmäki ja mä oon Helsingin Diakonissalaitoksen Hoiva Oy:n päihdepalvelujen ylilääkäri. Ja vedän nyt tätä työpajaa. Mä kovasti haluaisin tietää, keitä täällä on paikalla, mutta koska meitä on näin paljon, niin me ei ehkä nyt kuitenkaan tässä vaiheessa esittäydytä. Me jakaudutaan myöhemmin pienryhmiin, niin siinä vaiheessa on kiva, että pääsette tutustumaan tarkemmin, keitä kukin on. Mutta tässä vaiheessa mua kiinnostaisi kuitenkin tietää muutama sellainen asia, että keitä me oikein ollaan. Eli ensin kysymys, että kuinka moni läsnäolijoista osallistuu korvaushoidon toteutukseen omassa työssään jotakuinkin päivittäin? Okei, siis ihan valtaosa, tosi hyvä. Ja loputkin siis varmaan jollakin tavalla liippaa läheltä, kun ovat tästä kiinnostuneita. No, sitten toinen kysymys. Mä haluaisin hahmottaa, että miten me ollaan alueellisesti tänne kokoonnuttu. Eli jos ajatellaan Suomea niin kuin 5 miljoonan piirin näkökulmasta, eli Helsinki, Tampere, Turku, Kuopio ja Oulu, niin otetaan alue kerrallaan, että ketkä edustaa lähinnä kutakin miljoonapiiriä. Eli aloitetaan Helsingistä. Okei, hyvä edustus. Sitten Turku. No, vähän suppeempi, mutta kuitenkin sieltäkin hienoa. Tampere. Joo, odotettavasti hyvin edustettuna. Kuopio. Joitakin, hyvä, tosi hyvä. Joo, ja sitten vielä Oulu. No, sieltäkin on. Okei, ihan kattava osallistujajoukko. Tosi kiva. Nimittäin tämän työpajan tarkoituksena olisi lisätä jaettua ymmärrystä näyttöön perustuvasta korvaushoidosta. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että ei pelkästään se, että me tiedetään jotakin. Me varmaan kaikki, niin kuin eilen kävi ilmi, me kuultiin käypähoitosuosituksista, mutta silloinkin kävi ilmi, että suurin osa osallistujista oli lukenut sen. Eli me tiedetään kyllä, mitä siellä sanotaan. Mutta sitten hirveän usein käy niin, että se, mitä me käytännössä tehdään, on sitä, mitä me ollaan aina ennenkin tehty. Ja tämä on nyt ehkä se tämän päivän fokus, että me jotenkin peilattaisiin sitä, mitä me tiedetään, siihen, mitä me tehdään. Ja oltaisiin avoimia sille, että pitääkö meidän ehkä toimia toisin, onko siihen perusteita vai ei. Et meille tulisi tämän session jälkeen tarkempi ymmärrys siitä, mitä me tehdään, mikä on käypähoitosuositus sen tekemisen suhteen ja mitä me halutaan tehdä tästä eteenpäin. Eilen me kuultiin hirveän hyvä alustus Mauri Aallolta sekä opioiden korvaushoidon käypähoitosuosituksista, mutta myöskin siitä tavallaan siitä tieteellisestä pohjasta, miten ne on syntyneet ja miten tiede kehittyy ja oppii uutta. Mutta kun me ryhdytään nyt näitä käypähoitosuosituksia penkomaan, niin meidän on hyvä hahmottaa se, että siellä on ikään kuin 3 tasoisia asioita näissä suosituksissa. Siellä on tutkimuksiin perustuvia tietoa, jotka on oikeastaan niin kuin faktatasoisia. Esimerkiksi sitä, kuinka paljon Suomessa on tiettyjen huumeiden käyttäjiä. Se on fakta, se ei sinänsä suosita yhtään mitään. Me voidaan vetää siitä johtopäätöksiä, mutta että se esiintyy siellä faktana. Sitten siellä on näitä varsinaisia suosituksia hoitokäytännöistä, jotka pohjautuu tutkimusnäyttöön. Mutta sitten siellä on myös niitä suosituksia, jotka pohjautuu parhaaseen asiantuntijamielipiteeseen, jos asiasta ei ole mitään tutkittua tietoa, ja se on kuitenkin merkittävä asia, johon meidän pitää ottaa kantaa meidän päivittäisissä käytännöissä. Niin meidän on hyvä ymmärtää nämä 3 eri tasoiset asiat, mitä siellä on, kun me ruvetaan näitä penkomaan. Ja sitten yksi asia, minkä mä myöskin haluaisin muistuttaa, niin on tällä kalvolla toi toisiksi viimeinen pallo. Eli käypähoitosuositus ei ole hoitopäätöksiä sitova samalla tavalla kuin esimerkiksi asetus on. Asetus sanoo, miten asiat on tehtävä. Suositus suosittelee, mikä voisi olla hyvä tapa. Mutta jos me päätetään tehdä toisin kuin mitä suosituksessa on suositeltu, ja sitten joku sitä haastaa syystä tai toisesta, niin meillä pitää olla kyllä aika hyvä peruste, miksi me ollaan tehty vastoin yleistä hyvää ymmärrystä, jos me ollaan valittu tehdä toisin. Tämä on hyvä niin kuin hahmottaa ja myös tämä on syytä pitää mielessä, kun peilataan sitä, että mitä me oikeasti tehdään tai halutaan jatkossa tehdä. Käypähoitosuosituksessa sanotaan paljon huumeongelmaisten hoidosta. Eilen Mauri kävi läpi
ne kohdat, mitkä nimenomaisesti koskee korvaushoitoa. Mutta että tässä on oikeastaan niin kuin se otsikkotasoinen setti, mitä kaikkea siellä ylipäänsä on. Se, mihin me nyt tässä sessiossa keskitytään, niin ne on tässä nyt punaisella. Me katsotaan vähän laajemmin asioita kuin pelkän korvaushoidon näkökulmasta sen takia, että monet ongelmat esiintyy sillä tavalla ryppäittäin, että vaikka me hoidetaan opioidiriippuvaisia korvaushoidossa, niin monet asiat liippaa sitä läheltä. Eli me tullaan käsittelemään jotakin niin kuin hoidon järjestämiseen liittyviä asioita, huumetestejä lyhyesti, psykososiaalisia hoitoja, sitten opioidiriippuvuutta, tietenkin opioidikorvaushoidon järjestämistä, mutta että myöskin sivuuttaan muiden päihteiden käyttöä. Ja tässä on ne teemat ja työryhmät, mihin me jakaudutaan tänään. Mä käyn lyhyesti läpi vielä nämä eri aiheet, mutta tässä vaiheessa te voitte jo hahmottaa, että mikä teitä näistä kiinnostaisi, mihin ryhmään haluatte osallistua. Eli meidän hoidon järjestämisestä, lääkehoidosta, korvaushoidossa, psykososiaalisesta hoidosta ja sitten muista päihteistä ja sekakäytöstä. Ja meidän aikataulu on sellainen, että nyt meillä on tässä alustusta lyhyesti, sen jälkeen jakaudutaan työskentelemään ja 11:30 aloitetaan työryhmien aikaansannosten purku. Me aloitetaan jo ennen lounasta, koska meillä on paljon purettavaa ja mä toivon, että siitä syntyy myös keskustelua, niin varataan sille riittävästi aikaa. Ja tosiaan käydään sitten ohjelman mukaan välillä syömässä ja jatketaan taas sen jälkeen. Mutta tästä huomautan sitten vielä tarkemmin, kun kello lähestyy 12:30. No, tämä ensimmäinen osio hoidon järjestämisestä, niin tässä on ne käypähoitosuositusten kohdat, joita tämä työryhmä tulee käsittelemään. Eli tässä sivutaan sitä kunnan tehtävää päihdeongelmaisen hoidon järjestämisestä. Ja sitten siitä, miten sitä hoitoa järjestetään hoitosuunnitelmaan tukeutuen ja kannanottohoitosopimukseen. Ja sitten pari pointtia huumetesteistä. Se, että testejä voidaan käyttää päihteettömyyden seurantaan, mutta se ei voi olla ainoa hoidon onnistumisen seurantatapa. Ja sitten toisaalta huumetesteistä, ensivaiheen testeistä ja niiden varmistusanalyyseistä. Ja sitten siitä, että jos ensivaiheen testi on positiivinen, mutta varmistusanalyysi on negatiivinen, niin esimerkiksi tämä positiivinen ensivaiheen testin tulos pitäisi poistaa asiakastietojärjestelmästä. Et kenellekään ei saa jäädä virheellistä dokumentaatiota tietoihin. Lääkehoito-osio käsittelee seuraavat kysymykset. Eli ihan tästä lääkkeiden valinnasta yksilölliseen arvioon liittyen metadon ja buprenorfiinin hyvistä puolista. Mutta sitten vielä yksi kysymys, joka liittyy opioidiriippuvuuden lääkehoitoon, on sun kautta otettavan naltreksonin käyttö. Käypähoitosuosituksissa todetaan, että naltreksonin teho opioidiriippuvuuden hoidossa ei ilmeisesti eroa lumelääkkeen tehosta, koska vain harva pysyy mukana hoito-ohjelmassa näytön asteella B, mutta sitten todetaan myöskin, että valmisteen käytöstä voi olla apua hyvin motivoituneen potilaan hoidossa. Ja jos me ajatellaan niitä opioidiriippuvaisia, jotka on olleet korvaushoidossa ja suunnitelmallisesti vierottautuu lääkkeestä ja irtautuu korvaushoidosta, niin eikö nämä, jos ketkä on niitä hyvin motivoituneita, niin kysymys siitä, että voisiko tämä olla se ryhmä, jonka kanssa kannattaisi kokeilla naltreksonia. Tämä ryhmä pohtii muun muassa näitä asioita. No, psykososiaalisesta hoidosta käydään läpi se, mitä tiedetään psykososiaalisen hoidon yhdistämisestä opioidikorvaushoitoon, erilaisista hoitomalleista, sitten myös terapeuttisen vuorovaikutuksen merkityksestä. Ja tämä kohta ei ole huumeongelmaisten käypähoitosuosituksesta, vaan tämä on alkoholiriippuvaisten käypähoitosuosituksesta, mutta tämä huumeongelmaisten suositus viittaa tällä kohdalla tähän alkoholiongelmaisten suositukseen, että niitä kannattaa lukea joltakin osin rinnakkain. Ja sitten tällä ryhmällä on myöskin lista näistä käypähoitosuosituksen mainitsemista psykososiaalista hoitomenetelmistä, joita toivon, että pohditte, että mitkä niistä on käytössä ja mitä ei ja mitä siihen asiaan tarkemmin liittyy.
No sitten meillä on nämä muut päihteet ja sekakäyttö. Eli siellä on pari pointtia kannabiksen hoidosta, kannabisriippuvuuden hoidosta, pari pointtia stimulanttiriippuvuuden hoidosta ja sitten bensodiazepiineiden käytöstä. Tällä kohdalla on hyvä muistaa, että meillä ei ole käypähoitosuosituksissa tutkittua tietoa muiden päihteiden muiden päihderiippuvuuden hoidosta opioidikorvaushoidon aikana. Nämä on esitetty kunkin päihteen käyttäjien osalta erikseen, mutta käytännössä me törmätään näihin asioihin korvaushoidossa. Ja näitä ei voi lukea yksi yhteen suosituksena, että korvaushoidon aikana amfetamiinin riippuvaisten hoidossa pitäisi tehdä näin. Mutta kun tämä on ainoa, mitä me asiasta tiedetään, niin meidän kannattaa lukea myös tätä ja arvioida sitä, miten se suhtautuu meidän korvaushoidossa olevien asiakkaiden tilanteeseen. Bensodiazepiinien kohdalta tosiaan, niin täällä on ohjeistusta siitä, miten sitä bensolääkityksen tarpeellisuutta arvioidaan ja hoitoa seurataan, mutta sitten täällä on myös yksi pointti, joka on näytön asteella D, eli paras asiantuntijamielipide, kun tutkittua tietoa ei ole, joka ottaa kantaa siihen, että mahdollisesti pitkäaikaisempi bensodiazepiinihoito niille, jotka eivät ole kyenneet vierottautumaan siitä, voisi olla mahdollista. Tämäkin on yksi pointti tälle ryhmälle mietittäväksi. No, työryhmät siis ovat äsken mainitut ja meillä on täällä joukko meidän apuohjaajia. Ensimmäisen ryhmän hoidon järjestämisestä ottaa Elli Peltola. Aha, ei otakaan, vaan ottaa Mirka Haapasaari. Asia selvä. Hyvä juttu. Nyt ennen kuin alkaa kansainvaellus tässä salissa, niin ketkä olisi kiinnostuneita osallistumaan tähän ykkösryhmään? Okei, tuommoinen mukavan kokoinen porukka. Ja tosiaan niin ikävä kyllä meillä ei ole käytössä muuta tilaa kuin tämä sali. Onneksi tämä on aika iso sali. Me ei välttämättä kuulla, mitä toiset suputtaa, mutta että tämä ei ole ergonomisesti kauhean hyvä, kun täällä ei ole irtopenkkejä. Mutta siitä huolimatta on syytä käyttää se, mikä on käytettävissä. Ja itse asiassa voi olla, että jos joku ryhmä haluaa mennä tuohon aulaan, niin onhan siinäkin penkkejä. Mutta lähtökohtaisesti tämä ryhmä asettuu sitten salin tuohon täältä katsottuna oikeaan ylänurkkaan. Mutta älkää lähtekö vielä, jaetaan ensin kaikki. No sitten kakkosryhmä lääkehoitokorvaushoidossa. Kuinka moni siihen haluaisi tulla mukaan? Hyvä, tämäkin on ihan kohtuullisen pieni ryhmä. Eli me voitaisiin jäädä sitten tähän keskiosaan alas. Tähän oikeanpuoleiseen keskiosaan alas. Ja tosiaan mä oon siinä nyt sitten apuohjaajana samalla. Sitten meillä on kolmas ryhmä, psykososiaalinen hoito, jossa apuohjaajana on Anu Kivistö. Anu on tuolla. Kuinka moni siihen tulisi mukaan? Aika pieni joukko. Joo. Hyvä, ennen kuin mä määritän paikkaa, niin sitten mä kysyn vielä, että tämä muut päihteet sekakäyttö, kuinka moni siihen on tulossa mukaan? Sekin on aika kohtuullisen kokoinen joukko. Onkohan kaikki tulossa nyt johonkin ryhmään vai onko täällä joitakuita, jotka ei osallistu mihinkään? Okei, no ehkä tämä vaan sitten jakautuu niin kivasti tasan, että näyttää ihan mukavan kokoisilta. Hyvä, sovitaan, että psykososiaalinen hoito ja Anu Kivistö asettuu tämän keskikäytävän tuonne vasemmalle ylänurkkaan. Anun jo. Okei, hyvä juttu. Kaikki järjestyy. Ja sitten tosiaan muut päihteet ja sekakäyttö Kimmo Hannoksen johdolla jäisi sitten tuohon vasemmalle keskiosaan. Toivotaan, että me ollaan silloin sopivan etällä toisistamme niin, että me ei kauheasti häiritä. Ja nyt vielä kun on jakauduttu, niin katsotaan, että jos joku ryhmä on ihan valtavan iso, niin mietitään, onko meillä tarvetta jakaa vielä pienempiin, mutta tämä näytti ihan sopivalta jaolta. Ja tosiaan keskustyöskentelyaikaa on tunti ja vartti. Ja 12:30 aloitetaan purku. Apuohjaajat ohjeistaa teitä tarkemmin siitä, miten toimitaan.